Minkälainen laite tommonen ikivanha velosipedi oikein on ollut? Osaisiko sitä edes ajaa? No mennään kattoo. Niin, morjesta. Tältä näytti polkupyörä siihen maailman aikaan 1869, kun ensimmäiset polkupyörät nähtiin Suomessa. Tai ei niitä polkupyöräksi kutsuttu, vaan velosipediksi tai pikajalaksi. No, kun puhutaan vanhoista polkupyöristä, niin monelle tulee mieleen se semmoinen oikein ison etupyörän omaava niin sanottu pennyfarthing-pyörä. Mutta tämän tyyppisten pyörien aikakausi oli jo sitä ennen. Eli jos lähdetään siitä 1820-luvulta, milloin Baroni von Reis tämän Laufmaschinen eli potkupyöränsä kehitti, joka pidetään yleisesti polkupyörän keksimisenä sen esiasteena, niin sitten 1860-luvun alussa ranskalainen kyläseppä Pierre Missat hoksasi, että laitetaan polkimet siihen etunapaan, jolloin me pystyttäisiin itse sitten polkemaan eteenpäin, ettei tarvitsisi potkutella niin kuin sitä von Reisin pyörää. Ja sitten alkoi tämä velosipedien aikakausi, joka jäi aika lyhkäiseksi, koska sitten kun ne pennyfarthingit tuli, haluttiin kasvattaa nopeutta eli pyörän kehän mittaa, mutta sitten jo se Rover-turvapyöräkin, jossa oli samankokoiset pyörät ja kettuveto, niin sekin tuli jo 1880-luvulla. Eli erittäin nopeita ollut se kehitys silloin. Ja ne pyörät, mitä Suomessa nähtiin, ne oli useimmiten jotain paikallisten kyläseppien käsityöläisten tekemiä jäljitelmiä, niin sanotusti tehdasvalmisteisesta, joita tuli yleensä Ranskasta tai Iso-Britanniasta. Tämä pyörä on siis uusiotuotantoa, eli jäljitelmä, niin sanottu replika vuoden 1869 Le Bourgeoisista. Ei aivan tarkka, kun mä oon nähnyt kuvia, että tässä on vähän taiteilijan näkemystä, mutta sitä tämä kuitenkin niin kuin edustaa. Ja tämä yksilö on siis rakennettu käsityönä Skotlannissa polkupyöräilyn UCI-maailmanmestaruuskisojen ikään kuin ohjelmaan, missä on esitelty niin kuin pyöräilyn erilaisia aikakausia. Ja mä nyt sitten menin ja ostin tämän. En tiedä kyllä vielä miksi. Jos katsotaan mikä tämän niin kuin tekniset ratkaisut on, niin helkutin painava rautarunko ja puukehäiset pyörät. Ollaan saatu sitä painoa jollain lailla kohtuulliseksi. Aika hienosti oikeasti on kyllä tehty. Suora veto tosiaan tuossa kammissa. Jossain on nähnyt, että on ollut niin kuin muutettava kammen pituus, eli tuo poljinakselin paikka, mutta tässä se näyttää olevan kiinteä. Jarru tässä toimii niin, että tämä kahva ohjaustanko kääntyy ja kiristää tuommoista narua, joka sitten välittää voiman tämmöiselle jarrupalalle, joka painaa vannekehää, mutta ei sillä kyllä ihan kauheasti jarruvoimaa aikaan saada. Jos sä et näkisi tätä pyörää, ja mä sanoisin, että mä oon ostanut semmoisen pyörän, missä ei puhkee renkaat, ei kulu ketjut, ei kulu rattaat, voimansiirto ylipäätään, kuulolaakerit ei pauku ja niin edespäin, niin sä varmaan pitäisit sitä aika modernina. Mutta tässä on ne kaikki ratkaisut jo olemassa. Eli tosiaan tässä kaikki laakerointi esimerkiksi on toteutettu vielä niin kuin liukupinnoilla. Että kuulolaakerit yleistyy, no siinä heti hyvin pian tämän jälkeen, mutta tämä edustaa vielä sitä aikakautta ennen kuulolaakeria. Jos kokeilemaan lähdetään, niin mä luulen, että kypärä on enemmän tarpeen nyt kyllä tässä tapauksessa. Ajattelin kokeilla, kun tässä on pientä loivannetta tuonne päin, että jos pääsisi tämän selkään helpommin. Onkin muuten pirullinen, kun toi polin on noin kapea ja kenkä jumiin tuon polkimeeton päätölevyn väliin. Ei oikein ole käyttäjäystävällinen. Siitä muuten näkee, kuinka hienosti tää on sikäli tehty, että on noin kaikki niin kuin mutterit on tommosia neliskanttia, niin kuin ne siihen aikaan oli. Ei muuta kuin uusi yritys. Nyt mun kääntyy kyllä ohjaustankokin jo.
Ohjausakseli on siis pelkkä niin kierretappe, niin ei oikein pysy suunnassa. Tuo pyörä kääntyy sen suhteen. Ei hyvä. Vähän liian painavakin mä näytän olevan, että toi lattarauta ottaa kiinni tuohon vannekehään, kun meikäläisen paino rojahtaa siihen päälle. Tuo ohjaustanko vippaus vie kyllä lopunkin osaamisen. Siinä tämän esikuvassa oli mun mielestä tässä sellaiset jalkatelineet, minkä voi nostaa sitten alamäessä ajettaessa, niin jalat osoittaa eteenpäin. Mun ymmärtääkseni täällä nämä jalkatapit ajaa niin kuin sitä virkaa. Täytyy kokeilla, jos mä saan tuota ohjausakselia jotenkin kiinnitettyä. Ei tällä pysty senkään vertaa ajamaan ilman. Niin kuin kuuluu, niin tuntumatiehän on aika, sanoisinko, karkea. Jaa. On kyllä laite, täytyy sanoa, että ymmärrän aikalaisia, jotka ensinnäkin antoi tälle lempinimen Bone Shaker tämän ajomukavuuden puolesta ja ymmärtää myöskin niitä lehtikirjoituksia. Kosmopoliittisten aikaihmisten vaarallinen lelu tai Ilmarinen lehti kirjoittaa ja mäkimaastoissa kelvoton kulkinen vai miten se meni. Eli jos sä et niin kuin näe sitä, että mihin tämä voi johtaa, niin kuin me on nähty, niin ymmärrän kyllä, että voi niin kuin kriittisiäkin havaintoja tulla, että ei tästä niin kuin oikeasti ole mihinkään. Kyllä sen verran hankalaa on ajaa. Kuvittelin, että mä pystyisin tällä ajamaan, mutta olin väärässä. Hei, kiitos kun katsoit tämän videon ja pistä ihmeessä kommentteihin, mitä tykkäät mun hienosta Velocipedin replikasta ja nähdään taas, moi moi! Ja jos sä haluat nähdä tämän mun Velocipedini livenä, niin se on mahdollista nyt 3-4. toukokuuta Lahden messuhallissa järjestettävässä Classic Motor Showssa, jossa se on näytillä vanhojen velojen osastolla.